mitä pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Se on Lapotti, moro! Makkarahässäkät jatkuu ja nyt meillä on erittäin mielenkiintoinen setti tässä edessä, ainakin kiinnostaa itseä kovinkin runsaasti. Elikkä mennään suoraan asiaan ja jätetään paskapuheet sikseen. Meillä löytyy täällä Tammisen kipinä kolmen chillin grillimakkara. Tree chili grill curve. En ole ennen tämmöiseen törmännyt alkuukaan. Saa nähdä miltä maistuu. Ai niin. Ja sit meillä oli noin hinta. Hässäkätki. Ai niin, johon mulla tällä. Täällähän mulla tää kuitti kerrankin on messissä. Ei tästä tietysti mitään selvää saa ilman silmälaseen, mutta koitetaan. Kipinamakkara. 3,99 € eli 4 €. Tämä nyt oli tietysti alennuksia, mutta ei nyt välitetä siitä. Sitten seuraavaksi. Hyvin mielenkiintoinen campingin koskenlaskija. Vaikuttaa erittäin mielenkiintoiselta. Tää pitäisi ainakin olla joku uutuusmakkara. Menee tastingiin. Ja sitten sattuu, tää nyt ei ole mikään uutuus varmaankaan, mutta ai niin, katsotaan mitä tuo campingi meille kustansi. Campingi makkara on 3,10 € settiä. Ja sitten niin, joo. Sitten oli tää parrillat. Tapola parrillat ja tykkään itse henkilökohtaisesti kovasti. Olen käytännössä varmaan ne kaikki muut maistanut itse tätä Black Label Cheese. Tästä täytyy sanoa, että oli jo niin kiihottavan näköinen tämä paketti, että oli pakko ottaa jo senkin takia. Mutta mun mielestä tässä luki jossain, katsotaas. Ei tossa nyt erkikään selvää. Missähän tässä luki? Jossain luki, oliko se siinä lapussa tai jossain, mutta tässä oli kaiken maailman mielenkiintoisia juustoja ja jotain semmosia ihmeellisiä juttuja, niin en tiedä. Maistetaan. Ja tää makso 3 €. Eli aika tässä samassa hintaluokassa nyt mennään. Ei mitäänkään, vaan panee rilliin ja siinä makkarat ja maistetaan vähän kylmänäkin sit vielä. No niin, sitten maistetaan vähän kylmänä näitä. Sanotaanpas tässä vaiheessa jo, että sanotaan ihan ekaksi vaikka, että jos nyt tatut tykkäämään Lapotin näistä hässäköistä kanavasta ja niin edelleen, niin käyhän ihmeessä tilaamassa. Saadaan se 5 000 täyteen ja päästään sitten testaamaan vähän jotain special hommelia. Toinen juttu tähän perääkkiä. 1,5 viikon päästä viinihaaste, siitä tulee lisää tietoa vielä. Ja sitten kolmas asia, niin näihin makkaroihin liittyen, niin jossain vaiheessa, tuossa varmaan ensi viikolla viimeistään, niin tehdään sitten semmoinen makkaramaistelu, mihinkä otetaan pelkästään teidän yleisön suosikkimakkaroita ja mitä olette laittanut mulle ja niin edelleen. Eli edelleen niin yhteisössä löytyy sellainen makkaraosio, mihinkä voitte käydä kirjoittamassa. Mikä on teidän lempimakkara tai minkä haluatte, että meikäläinen maistelee, niin otetaan sitten ensi viikolla viimeistään niin semmoinen päräytys, että siinä on pelkästään teidän makkaroita. No niin, sitten eteenpäin. Maistetaan vähän kylmää ja katsotaan vähän koostumuksiin. Campingin koskenlaskijajuusto. Aika tommonen kuivan ja jauhosen näköinen tuolta sisältä. Tiedän, miten se siihen kamer menee hyttynen hälvettihin siitä. Miten se teille siinä näkyy. Voisi olla, kun on saksilkin leikkaa, että siitä tulee vähän röpelöiden. Mutta joo. Ihan hirveästi ei juustoa tuolla näy, mutta näkyy pikkusen kuitenkin. Kämpinki on sellainen itselleen ollut aina, että mä tykkään siinä mausta. Siinä on riittävästi suolaa ja kaikkea makua ja muuta. Semmosena niinku, vähän niinku halpismakkarana tavallaan, jauhomakkarana, semmosena notskimakkarana on tykännyt aina. Eihän tääkään nyt enää nykyään halpaa ole, mitä tää oli jotain 3 €. Mut joka tapauksessa. Tulee heti se
hyvä campingin suolaisuus tuolta, kun maistaa kylmänä. Tosi lupaava, en löyä kylmänä tota koskenlaskijaa ollenkaan, mutta toivotaan, että se tuolta sitten lämpöisenä ikään kuin turahtaa esiin. Sitten meillä on tää chilimakkara. No nyt on mielenkiintoisen näköistä. Nyt on kyllä, siellä näkyy rasvaa ja siellä näkyy chiliä ja kaiken maailman hässäkkää. Nyt on hyvän näköinen, ainakin kylmänä. Aavistuksen semmonen pehmeä ja puuromainen toi sisältö. Ja sit toinen asia, niin näitä ei kyllä syö kylmänä perkelekään. Tuossa on noin rasvaklimpit, mitä tuolla sisällä on, niin oikein jää tuonne kitalakeen. Mut mä veikkaan, että toi on lämpöiseen ihan superhyvä. Kivas tulee pehmeästi toi chilihässäkkäkin. Nää on semmosia pötköä nää parilla, onko se parilla vai parrilla, mutta no, oli mikä oli. Niin näitä mie tykkään syödä kylmänä ihan ehdottomasti. Näissä on mun mielestä kaikkein parasta tää kuori. Mun mielestä joka ikisessä grillimakkarassa ja nakissa ja kaikissa pitäisi olla just tämmönen kuori kuin näissä on. Aika tommosta tasaiseksi jauhettua massaa, katsotaas. Näin se on vähän samanlainen tää kuori, kun on mun mielestä niin kuin ennen vanhaa nakeissa ollut. Oi. Tuleepa hyvin ja vahvasti toi... uskaltaisin sanoa, että joku emmentaali tai joku muu vastaava vahva juusto. Nyt on kyllä hyvän makuun ainakin kylmänä. Nämä on jostain syystä, niin nämä on kylmänäkin ihan sika hyvin. Mä en ole ihan varma, että mä enkin lämpöisenä näitä syön. Alright, no ei mitään. Mennään eteenpäin ja kohta maistetaan, miltä nämä maistuu lämpöisenä. Niin, nyt on tullut makkarat grillistä ja Eskaan näin vähän tökkii reikiä, jos nää on taas ihan tuli kuumia, niin ainakin tuohon päähän vähän, niin ei ihan niin pahasti spruittaa tulikuumaa smäkää tuolta. Lähdetään vaikka tuosta parrillasta ensimmäiseen liikkeelle, jos ei se olisi niin kuuma, se on vähän tuolla ohuempi kaveri. Hyvän näköinen. Maha on kuuma. Okei. Maku on muuttunut ihan täysin, kun tää on lämmitetty. Vähän jopa tietyllä tavalla hävinnyt tuo juusto tonne. Tulee ehkä vahvemmin jopa tuossa kylmänä. Joo. Erikoisen makunen. Siis todella erikoisen makunen. Mä en oikein tiedä. Tuli kylmänä tosi. Tässä on muuten mustaleimajuustoa. Joo, se olikin se juusto. Olikohan tässä mitään muuta juustoa? Ei taida olla. Erikoinen, hyvin erikoinen. En ole ihan nyt varma tosissaan, että onks tää nyt kauhean hyvän makuista. Joo. Ei tää ehkä ihan tommoseen mökkigrillaamiseen, nuotiohässäkkään tai johonkin muuhun vastaavaan oikein toimi. Mä voisin kuvitella, että ehkä johonkin hotdogin väliin tai semmoiseen vois mennä. Mun on ihan pakko sanoa, että oli kylmänä parempaa. Mä söisin mieluummin kylmänä. Toi ei oikein
oikein tuu kivasti oikeuksiin toi juusto tuolta lämpösen. Annetaan saman tien oikeastaan numero tässä, kun odotellaan, että vähän jäähtyy ja muuta, niin tota... nää on superhyviä kaikki. Elikkä nää nyt on melkein, voi sanoa, että nää menee sinne nelosen huitteille joka tapauksessa. Kylmänä erittäin hyvä, loistava, pikkusnäkki. Lämpösenä ei niinkään, vähän tiputtaa tota numeroa ehkä toi, kun se ei ole lämpösen enää niin hyvää, mutta kyllä myö tälle nyt sellainen tasan nelonen annetaan, 4/5. Okei, mennään eteenpäin. Maistetaan tosta vaikka toi campingin, mikä tää nyt oli, koskenlaskija. Tää ei ollutkaan sisältä niin kuuma. Kiva. Tosi hyvä itse asiassa. Tässä on joku juttu tässä campingin hommassa. Ja nyt kun siellä on pikkusen tuota sulatejuustoa vielä, niin antaa vielä pikkusen lisämakuu sinne. Ja... tää on kyllä kova. Tää on tosi kova. Jos tässä testailtaisiin pelkästään semmosia niinku vähän halvempia ns. Jauhomakkaroita ja muuta, niin tää menisi ihan heittämällä kärkeen. Mä tykkään, tässä on koostumus on hyvä, kuori on hyvä, toi suolaisuus on hyvä, kaikki on niinku... tää on niinku viimeisen päälle tämmönen niinku jauhomakkara. Ihan loistava, ja mun mielestä toi on hyvä lisä toi koskenlaskija. Okei, sitä saisi olla vähän enemmän täällä. Vähän on nirsosti laitettu. Jos tuolla olisi enemmän tuota koskenlaskijaa, niin tämä olisi jopa lähelle 5/5, mutta pikkusen täytyy tuossa laskea, että on vähän skimpisti laitettu, niin kyllä tämä silti, sanotaan 4/3/5. Makkara on meikäläisen kirjoissa ihan ehdottomasti. Sitten viimeinen päräytys, eli Tammisen kipinä. Tämä oli siis se, missä oli 3 eri chiliä. Joo. Tämä on tosi vetinen. Chili tulee lämmittäessä todella vahvasti esiin. Oho. Mutta ei kuitenkaan ihan super liikaa. Itelleen oli, taas mennään sinne rajamaille, että onko liikaa, en, kuinka monta näitä nyt sit pystyisi syömään. Mut hassun vetinen on kyllä. On tosi märkä kaveri tuolta sisältä. Joo. Tää on kyllä tietyllä tavalla, tässä on jotain samaa kuin niissä on ollut niissä tomaatti-chili-jutuissa ja muissa, mitä ollaan, mille on annettu korkeat pisteet. Ja tässäkin niin toi vetisyys varmaan ehkä osittain tulee siitä, että täällä oli sitä rasvaa niin paljon. Mutta jostain syystä se ei tunnu semmoiselta hyvältä rasvaselta, vaan se tuntuu ihan vedeltä. Tää on siis tosi hyvä. Pakko sanoa, tässä on enemmän niinku koostumusjutut ja muut on niinku ongelmana. Tää maku on loistava itse asiassa, toi on todella kiva toi chilin polte, mikä tulee. Ja ehdottomasti tässä niinku huomaa, että se on käytetty eri chileitä, tässä on niinku erilaisia maku tommosia tasoja tossa chilissä. Se missä tässä mennään mettää, niin on toi vetisyys ja sit muutenkin toi on toi... se oli vähän sama kuin kylmänäkin maistettiin, niin se on vähän liian semmoista löysää, pehmeetä. Ja se kyllä tiputtaa vähän pisteitä. Mun maku on kyllä ihan loistava. Mitä minä tälle nyt antaisin sitten? Tää onkin vähän vaikeampi juttu. Mutta ehdottomasti, jos tykkää chilin mausta, niin toimii, koska se, mikä näissä on aina ongelmana, niin silloin kun on joku jalapeno cheddar
muu vastaava, niin eihän se jalapeen ole tussia yhtään. Tai joissain harvoissa voi tulla, mutta yleensä ei tule. Niin tää ei kyllä jätä chilin kanssa kylmäksi. Tässä tulee kyllä todella hyvä polte ja potku. Mut sellainen samalla lempeä. Lempeä kuitenkin, niin tää on vaikea, kun tässä on huonoa ja hyvää. Ostasinko uudestaan? Aika rajamaille menee. Aika rajamaille. Ei tälle ihan kauheasti voi kyllä pisteet antaa, koska ei mä tätä oikeasti ostaisi uudestaan. Niin sanotaan, että sellainen 3.1/5. Alright. Täppläjäytys oli tässä ja varmaan muutaman päivän päästä tulee sitten toinen vielä. Eilen ostettiin useampi paketti, niin ei mitään, katsellaan sitten uudestaan. Se on morjes.